Programs. Mitä sä teet siellä? Hyvä, ota vähän siinä. Oh shit. En mä aina pysty kymppiä. Mitä eläinlääkäri? Oliko kaikki hyvin? Joo. Hyvä. Kiitos rakkaani. Sitten kun opit vielä tuomaan mulle jätskiä tähän, hampurilaisia tähän, melko raaksi paistettua kopehärän pihviä ja mitä mä sit? Ja sit pirtenää, kiitos. Ja kaakaata, kylmää kaakaata. Kylmää.